Iltaa kaikille ja kylläpä se oli hyvää kanaa tossa, niin tuli syötyä tossa noin tunti, melkein 2 tuntia sitten, mitä se, eiku tunti sitten ainakin ja juman kautta kun mä menisin nukahtaa, man kautta, hitto kun menisin nukahtaa, juman autsi kun meinasin nukahtaa, pienne päikkää reille vaan. Ja ulkona on niin huikea ilma ja, mutta kun mä sanoinkin tuossa, että pitää niitä asioita hoitaa, ei niitä asioita lenkiltä hoideta. Niin tätä sen takia nyt keretään kahvit ja sellain sitten. Nyt keretään ne kahvit ja tästä se lähtee. Mut joo, semmoista. Kahvia keitetään. Että jaksetaan, ettei vaan rupee raamaaseen, ettei rupee pilkkimään, niin pitää kahvia keittää. No ei nyt ihan tarviko kunnolla, no keittää nyt jonkun verran kahvia, että 2-3 kuppia saisi vedettyä naamariin, niin jaksaakin vielä tässä hetken olla ylhäällä sitten, että voi sitten hetken päästä mennä pesulle ja sitten nukkumaan. Että tässä jaksaa hetken olla ylhäällä sitten, että sellaista se on, näin se vaan menee näin maanantaina. Huikea ilma on ollut tuo ulkona, paistanut aurinko näppärästi ja meikäläinen ei ole vielä ulkoillut ollenkaan, kun tässä on yrittänyt asioita hoitaa, niin ei ole tässä kerinyt mihinkään ulkoilee. Mutta ei tässä sen kummempaa sitten. Sellaista. Mut joo. Kyllä se tästä ulkoillaan kun keritään, mutta ei tässä sen kummempaa sitten. Sitten kohta kahvia naamariin ja kanat oli niin huikeeta, että maistuu ja ne onnistuu. Onnistu, voi laittaa seuraavan kerran. Kyllä menee vinksit jatkoon. Nyt on mukava grillaa. Mut joo, ei tässä nyt mitään sen ihmeempää. Niin katsotaan sitten taas, että mitä on illan suunnitelmissa vai onko yhtään mitään tulossa. Mut joo, ei mitään. Oikein mukavaa illan jatkoa kaikille. Ja näin se menee se meikäläisen toinen pääsiäispäivä. Sellaista. Kyllä ramasee, mutta ei siitä sen enempää. Kun ramasee, mutta ei voi mitään, sellaista se elämä on. Mut joo, nyt odotellaan ja sillain. Mut joo, ei mitään. Kattellaan. Ulkoillaan kun keritään, näin se vaan menee. Mutta ei siitä sen enempää, tulipahan sekin jo sanottu. Nyt pillit pussiin ja kohta kahvia naamariin. Ja sitten tästä hetken päästä pesulle. Noin tunnin... Sanotaan, että 2 tunnin sisään pesulle sitten. Vähintään 2 tunnin sisään pesulle tai 6 jälkeen. Viimeistään 6 pesulle tai sitten sen jälkeen, mutta katsellaan. Mut joo, ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Kohta on pääsiäinen ohi, 2023. Kohta on pääsiäinen ohi, miten meni pääsiäinen. Mut näin. Nyt näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. No niin, morjesta vielä. Niin, juu, kun tuossa justiin sanoin tuossa hetki sitten, että, tai videolla sanoin, että meinasin torkahtaa. Ja niinhän mä meinasinkin torkahtaa, mutta sit kun mä katoin niin kun älykellon appia unikohtaa sieltä, niin olin torkahtanut 22 minuutin päiväunet. 22 minuutin päiväunet tuli sitten tempastua naamariin tuossa hetki sitten ja joo, mä ajattelin, että en mä nukahdakaan, niin kuin mä sanoinkin, että mä en niin kuin torkahda, mutta mä ajattelin, että mä tarkistan, että tuliko sitä sitten torkahdettua, niin tulihan se torkahdettua, 22 minuuttia tuli torkahdettua, kun rupes vaan ramaseen, rupes vaan kanan syönnin jälkeen niin, että voi että kun rupes sen jälkeen pilkkiin ja ramaseen, kun ei mitään tapahdu tänään, näin. Niin sen takia tuli sitten torkahdettua ja nyt sitä kahvia sitten tulille, että lähtee, että jaksaa hetken tässä olla ylhäällä, ettei ala taas pirkkimään niin kovasti. Ja että nyt sitä kahvia nyt äkkiä ennen kuin alkaa pahemmin pilkkimään tässä sitten, niin näin.
sillain, ettei ala pahemmin pilkkimään sitten, niin tota. Sellaista se nyt on vaan, kun ei sille vaan voi mitään, jos ruuan päälle rupee silmiä sumeneen sillä, että tuntuu silmissä, että oikein alkaa väsyttää, niin sille ei vaan kertakaikkiaan voi mitään. Kun sä istuin tietokonetuolissa, laitin kuulokkeet päälle ja rupesin kattoon ohjelmaa ja sit mulla rupes tuntui niin raskaalta, ei vaan kertakaikkiaan voinut mitään, kun silmät ummistaa. Se oli niin helppo laittaa silmät kiinni, ai että mikä tunne, kun laittaa silmät kiinni ja ummistaa hetkeksi. Juman kautta mikä tunne. Olisi voinut mennä pitempäänkin, mutta onneksi ei mennyt kuin 22 minuuttia. Olisi voinut mennä pitempäänkin. Ei viittynyt pitempään. Jos mä olisin siinä ummistanut kunnolla, niin olisi voinut mennä tuntitolkullakin sitä unta. Sille ei vaan voi mitään, jos ruuan päälle alkaa ramaseen. Sille ei vaan kerta kaikkiaan voi mitään. Se ei ole... Välillä se tekee niin. Se on varmaan aika, en tiedä onko se aika monella, mutta se on aika yleistä se, että ruuan päälle alkaa ramaseen. Se on kai aika yleistä, että tietyt ruuan päälle ramasee. Että täytyy ottaa paikkarit ruuan päälle, kun ruuan päälle ramasee, että lähtee. Näin. Mut joo, ei tässä nyt sen kummempaa, niin tällä kertaa ja... Katsellaan tästä taas sitten. Eiköhän ne asiat taas tuu järjestykseen taas tässä sitten, että lähtee. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin mä nyt otan kahvit ja katsellaan sitten taas, miten tästä mennään eteenpäin. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja kyllä se tästä vielä iloksi muuttuu ja hommat saadaan lutviintuun kunnolla ja semmoista. Mutta nyt ne kahvit. Joo, kyllä. Nyt kahvit ja roskatkin täytyisi viedä tosta. Roskapussit odottaa ulkoilua. Roskapussit odottaa ulkoilua. Ja samalla pioskapussitkin olisi hyvä suottaa omaan. Pioskapussitkin olisi hyvä suottaa omaan roskikseen. Nekin odottaa sinne bioastiaan pääsyä. Noi biopussitkin odottaa bioroskikseen pääsyä. Nekin pitäisikö viedä sinne ulkoiluttaa. Niin täytyy nekin kohta ulkoiluttaa. Tässäkin on yksi roskis tässä olohuoneen puolella, että mikä pitää ulkoiluttaa roskikseen. Joo, täytyy lähteä niitä kohta ulkoiluttaa, noita roskia ulkoiluttaa pikkusen tossa. Niin. Sellaista. Mut joo, ei mitään sen kummempaa, kyllä se tästä pikkuhiljaa. Eteenpäin mennään, mutta ei mitään. Tsemppiä kaikille, kyllä se tästä. Kahvittaa Mariin, eiköhän sillä pärjää näihin kuviin ja tunnelmiin. Miten sinun pääsiäisesi meni?